sarjan, eli meidän eläimet. Ja mä aloitan tänään hevoista ja ne on tuolla. Ja meillä on siis Islannin hevosia ja yksi Shetlandin poni, mutta se Shetlandin poni on nyt vuokralla. Ja se Shetlandin ponin nimi on Arska. Ja mä nyt kerron nyt näittenkin nimiä sit kun mä näytän ne samalla. Mä voin laittaa tähän semmosen kuvan siitä, jos mä löydän kuvan siitä. Mutta jos sen löydän, niin sitten laita. Eli tässä ovat kaikki meidän hevoset. Ja tämä on Sidri. Se on vielä joku 3-vuotias kai. Ja se on aika ujo. Ja se on poika. Siinä on siis ihan tuommoinen valinen. Sitten tässä on sen kaksonen. Oikeastaan se ei ole sen kaksonen, mutta se näyttää aika samalta kuin toi Sidri. Ja tän nimi on Vallu. Ja on poika, Islannin hevonen. Sitten on mun lemppari, eli Vinda. Se on niin ihana. Siellä on tommonen ihanan blondi tukka. Ja tyttö on kiva. Sanon tukka. No, harja. Ihanan blondi harja. Sitten tässä on Silfa ja Snepla. En erota niitä. Ehkä joskus, jos mä haluan erottaa niitä, mutta en mä nyt niitä erota. Mutta ne on tommoset mustat. Toisilla on ruskeita. Tää on kai Snepla ja tää on Silfa. Taitaa olla niin. Eiku, onko se toisenpäin? Tää on Silfa. Ja toi Snepla tuolla. Ja nää on kaikki. Tai tää on kans tyttö ja toikin on sitten tyttö. Ja tämmönen, jossa ne on, niin on tommonen. Ja siinä on Vinda. Ja tässä oli tämä video. Toivottavasti tykkäsitte. Ja moido!